Joutus saatana miksausta taas tänään. AH, täällä päivän tähtivieras. Joo. Elikkä Ranskassa tuotu tämmönen Monster Energy shotti. Tää on tämmöstä ihan perusta, ettei oo mitään Hitman shotteja tai mitään. Vähän tämmönen hyvä korkki. Tää on aika bigi tää pullo niinku. Sille katso. Nyt sä saatana revit koko paskan irti. No, ei se haittaa oikein. Samalla kuin noin. No. Sitten katsotaan. Ainakin tästä riittää hyvin. Minkä vitun kansi tää on? Tää on tämmöstä paskaa taas. Saatana tämmöset vitu monsterikeksijät tekee tämmösiä saatana kansia. Jotkut ranskalaisille, kun ne on vähän semmosia muutenkin vaikeita ihmisiä, niin no niin. Eli ton väristä litkua se on. Aika jännä kyllä. En usko, että näkyy kamerassa hyvin. Nyt tuoksuu aina. Sieltä. Alkushotit. No siinä suunnilleen saman verran. No sinne meni. Tyhjä, sinne meni. Siellä niin paljon ollut. Tää on niin helvetin vaikeeta, niin kuin Cricket sanoo, että yhdellä kädellä avataan aina toi pullo, saatana. Niin. Eli siis Monster Energy shottia ja Coca-Colaa. Tidi. Joo. Tää kyllä on vitun läppää tää. Toi riittää, muuten sit sinne ei maistu semmoista. Kyllä aika vahvaa kammaa, pakko sanoa. Oisko toi hyvä? No otetaan täältä no. Lusikat saatana. Lusikoilla saatana sekoitetaan, ei ne muuten onnistu. Noin, sun siinä. Ja vielä pikkutipat sinne, niin varmaan tulee hyvä maku. Siinä on hieno korkkikin tossa juomassa. Ja nyt vittu mä maistelen. Tässä on selvä Monsterin maku. On kyllä vitu hyvää. Oh. Eli näette varmaan ihan Suomesta saa, sen vaan sano. Joo. Sen verran hyvää Monster Energy shottia ja kokaiinikolaa. Hitman olisi kyllä ollut ehkä vähän parempi, se on vähän vahvempaa kamaa. No se on vähän paha. No, heippa. Siinä oli vielä tämän päivän mikseihin laittaa tämmönen tämmönen murotesti. Mikä helvetin murote? Tää on tämmönen jos saa Hyvästi ja sammuttaa. heippa. Joo, ei mitään.